Opas Lasse, voitko kertoa jotain tästä Torkkalista? Jaa, mitä voisin kertoa? Ihan omin sanoin. Kerro siitä, miten me tultiin tänne. Se tulee mahtavat maisemat. Siinähän se tuli. Mahtavia maisemia. Kieputtelu. Kiva tietää. Ensitunnelmat. Ihan jees. Vähin sanoin, ihan jees. Loukkoja, että varo ettei niinku astu huonosti. Mukavaa, helppopulkuista polkua. Ei ihan pyörätuoli väelle sopivaa, mutta meille ketteräjalkaisille tää toimii kyllä ihan mainiosti. Tänne ihan kaikki turistit ei näköjään tule. Bobi pääsee kyydille. Voi Bobi-parka. Erikoiskuljetus. Ihanat näkymät. Ja hiljasta. Joo. Ketään muita. Luksusta. Oli omia polkuja. Kupat! Kupat! Hyvä! Mikä? Joo, nuo piikkipuskat on aika ilkeitä. Sitten täällä on tämmösiä takiaisia myös. Nekin pistelee mukavasti kiinni. Ja kun varovasti menee, niin tästäkin. Täällä muuten aika paljon on erilaisia näitä kasveja, kukkasia huomaa kiviä tällä hetkellä. Ollaan huhti-toukokuussa. Aika vehreitä. Mitäs sä oot nähnyt? Kivi. Kiviä toisen perään. Kotka. Mitä Sirpa on nähnyt? No mä oon nähnyt kyllä ihan tosi huikeita maisemia. Ja nämä kyllä on pöyristyttävän ihmeellisiä ja erikoisia nämä kivimuodostelmat. Ihan tulee sellainen olo, että on jossain epätodellisessa paikassa, että voiko tämmöistä oikeasti olla olemassa. En ole nähnyt missään muualla tämmöisiä kiviä. Onkohan niitä muualla? On siellä Minitorkkaalissa käytiin justiin reilu viikko sitten. Niin, Minitorkkaalla. Missäs päin se nyt olikaan? Se on Manilvan vieressä, etelämpänä.